Moi, mä näin viime yön sellaista unta, missä oli enkeleitä tosi paljon. Yhdellä enkelillä oli 6 siipeä varmaan ja yhdellä enkelillä oli 2 siipeä ja yhdellä enkelillä oli 3 siipeä ja yhdellä enkelillä oli 1 siipi. Niin, sitten siellä oli sellaisia salamaenkeleitäkin ja se oli ihan mielettömää ja mä ja mun äiti nähtiin sellaisia koko ajan ja mun yksi kaverikin näki sellaisia aika paljonkin. Mä näin suurimman osan sellaisia salamaenkeleitä, niin ne toi mulle hirveästi viestejä, niin se on ihan mielettömää. Sitten kaikki näki niitä. Ja se on ihan mielettömää. Mitä mä en ollut nähnyt ikinä. Missä niitä oli? Onko se pois päältä? Ei. Niitä oli siellä meidän talossa ja yhdessä puistossa ja Näkikö kaikki ihmiset niitä? näki. Miten ne teki ne enkelit? Ne viestitti kaikille ihmisille, ketkä ei usko Jeesukseen, niin ne viestitti niille viestejä, että Jeesus tulee kohta takaisin. Teidän kannattaa uskoa Jeesukseen, niin sitten, että kuolee. Ja sitten ne rupesi tuskaa. Wow.